sunnuntakki uamu. Tässä onkin sitten emä rytökasa. Tuolla on puita, on juurinen kuotanna ja katkonna tuota latvoja, lumja, vaikka mitä. Hirmuinen rytökasa on tässä. Tuossa keskellä. Senhän pitää lähteä tästä. Katsotaan sitten kun tuonempana olla, että miltä näyttää. Minkälainen. Jos kiesin tuossa leimasin nuo ja nyt lähden tuota natsuttelemaan. Tässä on tämä rytökasa. Tässä on monesta on katkenna latvoja ja on kuotunnakki puita ja nä. Tästä sitten tuonemmäinen ja sieltä sitten tuo. Ja tässä on tätä rytöläijää. Nyt jollain tavalla siitä pari puuta kuovin ja sitten tulen vaan tänne päin. Siinä sitä on käynti läpi minuun.
sittenpä kun se rytökasa raiva. Eipä niistä oikein mitään muuta tule kuin tuota kuitu, tai tuota, eikä kuitupuutakaan, vaan niin tätä. Nää tuohon energiapuuk ne nuo. Ne on täysin lahoja, on paskoja. Lahoja paskoja. Nyt on reikä tähän, mutta ei voi mitään. Ne on niin tihjessä ollut tässä, niin ne on lähtenä sitten kuotamaan. Lähtenä kuotamaan, niin se on sitten ihan järjestelmällisesti kuotanut. Joo. Tuolla on kansa ihan samanlaista. Helvet. Hirvetä tuhko on tuolla. Kauhean näköistä. Eiköhän se siitä siisti, kun niitä sahailoo sitä pois. Sahailoo pois poikki. Nyt vähän kuituvaa tullut. Muutaman pyntin sitten lähden syömään. Lahjomaton ja laadukas rohjekello sanoo, että kello on 11, vähän yli. Joo, tää kohta käyvät syömässä. Sittenhän se jatkuu tästä normiharvennuksena taas tuohon ylös. Sittenhän ne on nuo rytöläijät tuossa. Yksi rytöläijä on nyt selvitty.